moi. Täällä nämä kaverukset jo on. Täällä on tänään yksi, kaksi ja kolme pientä possua. Mut voi voi, ne leikkii ulkona aivan ilman tossuja. Mitähän kaverukset tekee? No, katsotaan. Pistäpä kolme possua tänne näin. Ja Taikaradio, saisko sulta musiikkia meille? Kiitos! Yksi, kaksi ja kolme pientä possua tänne näin. Yksi ja kaksi ja kolme pientä possua olivat ulkona aivan ilman tossuja. Yksi ja kaksi ja kolme pientä possua olivat ulkona aivan ilman tossuja. No sitten täällä on myöskin yksi, kaksi, kolme pientä siiliä. Mitäs ne tekee? Pistäpä kolme siiliä tänne näin. No yksi ja kaksi ja kolme pientä siiliä tahtoivat maistella mummon hyvää viiliä. Yksi ja kaksi ja kolme pientä siiliä tahtoivat maistella mummon hyvää viiliä. Oi oi, viili loppui. Mitäs nyt tehdään? Lähetään markkinoille. Mennään torille. No possut ja siilit, ne tapasivat torilla. Possut sai tossut ja siilit hyvää viiliä. Possut ja siilit, ne tapasivat torilla. Possut sai tossut ja siilit hyvää viiliä. Possut sai tossut ja siilit hyvää viiliä. Possut sai tossut ja siilit hyvää viiliä. Noni, hyvä homma. Moikka moi! Oliko muuten hyvää viiliä? Ja saitte hienot tossutkin. Mahtavaa. Hyvä.